me kunnioitamme, kaipaamme ja muistamme Hannu Hautalaa, joka niin monet vuosikymmenet istui täällä joukossamme. Nyt Hannu Hautala on siinä samassa porukassa kuin Aleksis Kivi, Helen Scherfbeck ja Jean Sibelius. Hän on kansallistaiteilijoiden ryhmässä 12.9. tehdyn päätöksen mukaisesti. Vielä kun saadaan se liputuspäivä siihen kohtaan, niin kaikki on aika lailla kohdallansa. Hannu Hautala oli mies, joka noudatti unelmaansa. Miten tuli autokorjaajasta ja tavallisesta pojasta tällainen guru? Se edellyttää aivan erityisiä luonteenlahjakkuuksia ja taiteellista näkemistä. Hannu Hautalan perintöä jatketaan Hannu Hautalan säätiössä, jonka asiamies on Ari-Matti Nikula. Ari-Matti Nikula tulee nyt meille kertomaan kuvaesityksen muodossa Hannu Hautalan elämästä ja kuvista. Ari-Matti, ole hyvä. Kiitoksia ja tervetuloa kaikki ja tervetuloa erityisesti Irma Hautala. Ja kiitos Pirjo Suomen luonnonvalokuvaajat ry, että hoiditte maaliin tämän meidän pikku vinkistä tämän Hannu Hautalan kansallisluontokuvaajan jutun. Joo, säätiöhän on perustettu 2007 ja nämä perustajan jäsenet ovat Kuusamon kaupunki, Otavan kirjasäätiö, Oulun yliopiston tukisäätiö, Pohjanmaan kesäyliopisto ry ja tietenkin Hannu Hautala itse ollut perustamassa. Ja säätiön tarkoituksena on toki ollut vaalia tätä Hannun elämäntyötä ja tehdä sitä tunnetuksi sekä edistää yleensäkin luontokuvausta. Hannu luovutti nämä kuvat ja sitten nämä kirjat tälle säätiölle tämän perustamisen yhteydessä. Mutta kuinka siinä sitten kävi niin, että poika, joka rakasti lintuja, niin hänestä tulikin Suomen merkittävin luontokuvaaja. Lähdetään vähän tänne hänen elämäntaipaleelle. Hannu tässä 1-vuotiaana samassa kiikkutuolessa, joka on siellä karhuntassussa, jos olette käyneet, niin jos et ole käynyt, niin menkää sinne sitten käymään. Tätä varhaisempaa kuvaa hänestä ei ole, mutta kuten huomaatte, niin hän katsoo tuossa niin valoa kohti. Hannuhan arkistoi jo kaiken nuoresta kuvaajasta lähtien. Tässä on löytyy tämmöinen pieni arkistoalbumi, ja hän on ollut 16-18-vuotiaana tuossa päätellen noista vuosiluvuista, ja sitten siellä on myöskin tämmöinen mainittu, että kamera kaksisilmäinen Lubitel, niin se on löytynyt nähtävästi uudestaan sitten. Mutta siellä kotiseutuarkistossa on näitä hyllymetreitä ja näitä muistiinpanoja ja päiväkirjoja ja vaikka mitä kalentereita, ja se on todella valtavasti asiaa. Sanotaan, että tässä on tutkijoille aarreaitta kyllä, että ne on kaikki yhdessä paikassa. No joo, siinähän Hannu kamera ja harmaa Ferguson. Mä luulen, että toi kamera on se kaksisilmäinen Lubitel, tämmöinen neuvostoliittolainen kamera, filmikamera, totta kai. Mutta nämä on siis hänen ihan ensimmäisiä säilyneitä kuvia. Tämä nekakoko on ollut tämmöinen 53 × 53 miljoonaa suurin piirtein. Nämä on tehty silleen niin kuin pinnakkaisina mun käsittääkseni nämä kuvat tässä. Mutta niin kuin nuoresta miehestä lähtien hän jo niin kuin opetteli tätä luontoa. Jos ei muuten, niin teki niin kuin tällä lailla, että kuvasi kaiken ja otti selvää ja muuta. Ja toi valotusmittari tuolla on sitten tämmöinen ICO-foto. Ehkä se antaa vähän sellaista mittakaavaa. Tässä kuvatekstissä on mainittu Köyhäjärvi, ja mä tuossa katsoin kartasta, että missä täällä on tämmöinen Köyhäjärvi. Mä löysin yhden ja se oli Raumalla. Että se varmaan sopii tuohon Satakunnan käyntiin, että siellä sitten marssitaan tuolla Yyterin rannoilla puku päällä. Mutta katsokaa mikä onnellinen nuori mies. Siinä on haapanoita siellä, mutta aivan
loistava henkilökuva nuoresta miehestä. Tuossa rupeaa jo tytöillä sukapyörin jalassa. On kyllä komea nuori mies tuossa veneessä, mutta kainalossa niin kuin näette, niin siellä on kamerat. Siellä on niin kuin aina oltiin niin sanotusti töissä. Sitten mä ajattelin, että olisiko tämä niinku tämmöinen joku rippikuva tai joulujuhla, en tiedä. Rippilahjaksihan Hannu pyysi ja toivoi kameraa, mutta sai sitten lintukirjan, sen semmoisen niinku ensimmäisen värikuvitetun. Tässä pojat näyttäisi olevan vähän niin kuin kovat kaulassa ja tukka rasvattu. Mutta tässä sitten taas rasvataan, tai olisiko se rasvataan mopoa. Mutta sielläkin voisi katsoa, että mikä siellä mopon sarvissa roikkuu. Tuo mopo on muuten tunturi M60-malli. Mikä sillä roikkuu? No sehän on taas se kamera siellä, että ei niin kuin ollut mikään kiljupönttö tai muuta, vaan kamera sillä sarvissa oli. Että. Joo. No, armeijan jälkeen Hannu jäi värvätyksi niin sanotusti vaunukuskiksi. Panssarivaunukuskiksi. Mä joskus vähän ihmettelin, että miten se mahduit sinne panssarivaunuun. Sanoin, että kyllä siellä tilaa on. Että se on niin tilavia ne panssarivaunut. Kyllä sinne mahtui 2-metrinenkin mieskin. Niin siis palkkahan oli siellä armeijassa silloin värvättynä, niin se oli niinku kuussa tonni käteen ja toisillahan se oli, että känni toteen, mutta Hannu säästi ja osti 12 000 markan kameran. Ja sitten taas mentiin niinku metsään kuvaamaan. Ja siellä armeijassahan ne sitten kyseli, että miten jos jatkaisi sitä uraa siellä armeijan leivissä, niin, mutta Hannu oli sitä mieltä, että ei. Kun armeijassa ei saanut olla partaa. Se partahan on vähän tämmöinen vapauden symboli. Okei. Joo. No, että kun tämä kuvio syntyi, niin syntyy myös niistä kuvista ja kirjoituksista pikkuhiljaa myöskin niin tuloja. Ja niitäkin hän on niin tallentanut ainakin niitä alkuaikoja tämmöiseen niin omaan kansionsa, jos on niin kuitteja ynnä muuta. Ja nämä vuosiluvut on tuolla niin 60-64, että ei me suuri osa vielä ollut syntynytkään. Ja se harrastus oli niin selkeästi niin muuttumassa ainakin tämmöiseksi sivubisnekseksi. Noihin aikoihin hän on ollut semmoinen parikymppinen. Ja tuolla on niin saatu niin 1100 ei euroa, vaan markkaa esimerkiksi palkkaa. Mutta toi on niin mielenkiintoista, että ammatti on niin herra. Että kyllähän me melkein kaikki, joilla on niin kamera, niin sanotaan, että me ollaan valokuvaajia, mutta entäs kun on herra, mistä sen saa? Niin vuonna 1961 maksettiin niin satasia ja sitten tässä onkin yhtäkkiä niin vaan niin 9 markkaa. Mä ajattelin, että no mikäs tässä nyt on, onko siellä ollut tosi kitsas niin lehtitalo, mutta siinähän tuli tämä rahauudistus, että sieltähän niin tiputettiin ne pari nollaa pois ja sitten se muuttuikin, että maksettiin niin 9 markkaa. Ja sitten tietenkin mä rupesin katsoa, että no paljonko se 9 markkaa on niin tänä päivänä. Onko se Luontokuvalehden päätoimittaja täällä? Niin se on 21 euroa. Että Joo. Mutta tässä on sitten Hannun ensimmäinen matka tuonne Kuusamoon, että hän tämmöinen niin ornitologisen yhdistyksen mukana, että oli hän jäsen sitten. Siitä oli tehty tämmöinen oma kirja myöskin, ja tämä on ihan mielenkiintoinen myöskin tässä kannessa. Hän koneella kirjoittanut tuohon kanteen sitten tekstiä. Että täällä on tämmöisiä hajaa- ja kokonaisvaikutelmia. Se mitä on epäonninen ollut 99%, että ei siinä paljon muulle ole jäänyt kovin paljon sitten. Mutta vähäisessä määrin niin on kirjoittanut jotain muutakin. Mutta no joo, joka on ollut Hannun matkassa joskus kuvaamassa, niin tietää, että siellä on sattuu ja tapahtuu silloin tällöin. Vaikka tässä Hannu oli niin kyydissä, ei niin kuskina, mutta tämä on jossain limingassa pikkusen niin lipsahtanut. Ja mä mietin tätä, että mitähän tämä meidän eettinen toimikunta sanoisi tästä, kun tässä niin kuvataan aika lailla tämmöisen suokukon pesällä. Olisiko tuo joku videokameran tapainen, mutta porukka on pikkusen ympärillä.
Mutta sitten mä katsoin suuren tuota kuvaa, niin huomasin, että eikö siellähän joku räplää kännykkää, niinpä tietenkin. Että ihan selvästi. En tiedä kuka toi oli, mutta kännykkä siellä on ja merkintöjä tekee. Joo. Mutta totta kai näissä Hannun kuvilla on myöskin tämmöistä niin kuin historiallista, kulttuurista arvoa. Tässä on sitä rukalta kuvia sitten, että Rukahan ei oikeasti ole tunturi, se on Kulmapan vaara, mutta ei se kovin hyvä mainosta olisi Kuusamolle, jos se paikka, jossa on tämä laskettelukeskus, niin se olisi Kuusamon suurin vaara. Niin kyllä se varmaan se tunturi on markkinamielessä parempi. Joo. Tässä tämä Kuusamon retki on hiukan kuvitettu piirroksiin, että siellä on nähtävästi ollut hauskaa ja mun mielestä sen luonnosta pitääkin nauttia ja siellä olla hauskaa, koska silloin sitä saa paljon enemmän irti. Että sitä, jos otsaripyssä väkisin väännetään, niin ei tahdo tulla oikein mitään, on siitä henkilökohtaistakin kokemusta. Ihan mielenkiintoinen tuo vasemman alareunan kuva, jossa mennään vähän letkajenkkaa tuolla, niin taitaa olla siellä Juhannuskalliolla. Joo. Hannuhan oli tämmöisenä pillarikuskina ja tähän tuli tapaturmassa katkesi jalka, mutta senkin ajan hän käytti sitten hyödyksi, että teki pimiössä mustavalkokuvia ja itse hän on kertonut, että tämä mustavalkokuvaus oli hänen oppinsa siihen valokuvaukseen. Sieltä rupesi tietää, että miten sitä pitää kuvata ja mitä ne sävyt merkitsee ja muuta. Et se oli todella tärkeää. Mutta kun se Hannu sai sen paremman kameran, niin sitten alkoi syntyä myös kuvia ensimmäiseen kirjaan, Erämetsän elämää. Ja kirjahan ilmestyi 1968. Tässä se Hannun voi sanoa, että hiihteli yksin, mutta joku tuon kuvan toki on ottanut, en tiedä sitten kukaan, mutta tähän voi sanoa, että kaiken takana on nainen ja siitähän on monta turkulaista väännöstä, että kaapin takana on ja niin edelleen, mutta voi sanoa, että arkistokaapin takana on kyllä nainen ja se on Irma. Ja Irma ja Hannuhan tapasivat tämmöisen tutun kautta. Olen lukenut tämän kirjasta, en ole Irmalta kysynyt, mutta näin, että Irmalla oli ehto, että mies ei vaadi häntä siivoamaan ja sitten taas Hannulla oli semmoinen ehto, että nainen ei sitten saa vaatia häntä metästä pois, että hän saa siellä luonnossa olla. No me kaikki, jotka tiedämme kyllä, niin kuin esimerkiksi Irmankin, niin tietää, että hän on viimeisen päälle luontoihminen. Todellakin. Ja ettei saa väärää käsitystä, että ei vaadi siivoamaan, niin se on tiedetään, että ei talo ollut todellakaan siivoton, vaan se on vieraanvarainen ja muuta. Että kaikki oli aina tervetulleita kyllä heille. Mutta tämä vuoden 1973 lehtikuva oli hyvin merkittävä virstanpylväs sekä Hannulle, mutta myös koko Suomen luontovalokuvaukselle. Tämä luontovalokuvaus sai vähän semmoisen hyväksynnän. No se varsinainen kuva oli mustavalkoinen, tämä on värikuva, mutta anyway. Merkittävä virstanpylväs ja sitten tämmöinen, kun hän sai näädän kuvattua siihen seuraavaan kirjaan, tähän Pökkelöpesijöihin, niin se oli suuri helpotus, koska se ennalta ajateltuna se vaikein kuvattava tulikin loppujen lopuksi hyvin helposti. Tai ainakin nopeasti. Eli tämä Kololin ja muut pökkelöpesijät, se ilmestyi vuonna 1977 ja jo seuraavana vuonna Luontokuvaajan polut, jotka nämä molemmat oli tämmöisiä mustavalkoteoksia. Tässä viimeisimmässä oli jo sitten vähän useampi kuvaaja. Ja tämä luontokuvaus oli vähän silleen nousussa, niin tuli myös tämmöinen opaskirja sitten. Mutta kukaan tuohon aikaan ei tehnyt yksin näitä, ei Hannukaan. Ja mä oon ymmärtänyt, että Hannu oli todella hyvä verkostoituma, vaikka eihän tuota sanaa silloin ollut toki keksittykään, mutta yhteistyötä tutkijoiden, lintuharrastajien, metsästäjien, todella monien henkilöiden kautta ja lintuharrasto oli varmaan yksi merkittävä siellä. Ja mikä tärkeintä, muiden kuvaajien kanssa. Tässähän kärryssä lukee, että majaava, mutta kyllähän tuohon selvästi näkee, että Leinosen Anttihan se siinä lakanaa taittelee hirvelle. Ja näitä kojujahan sitten on viety varmaan paikkaan jos toiseen ja rakennettu vaikka minkälaisia. Tässäkin ahkion päällä siirretään
siirretään niin kuin kojua. Ja siinä on, sanotaan, että siinä on jo semmoinen melkoinen viritys, että siinä on jo käytetty mattotelineet ja kaikki muutkin, mutta tällaista se oli. Vaati semmoista vähän luovuutta näihin juttuihin. Nyt sai niin kuin haluamansa kuvan aikaiseksi. Tässä on jo niin 2 ahkion päällä ja sitten huomakkaan, siinä on se valeoptiikka on tuossa edessä. Että sieltä kurkkii tuolta sitten vähän ujosti tuolta takaa. No kaikki ne ei ollut ihan semmosia niin kuin viimeisen päälle, mutta kuvia on nähtävästi tullut ihan ok hyvin. Ja tämä ei taida olla se varsinainen niin sanottu soputeltta nimeltään, mutta tämän tyylisihän oli hyvin monella käytössä, luontokuvalla käytössä. Tämmöinen teltta ja pohja pois ja reikä kylkeen ja pariksi päiväksi asumaan, eikä se siitä sitten. Ja tuolla on mies tuolla kojun katolla, että kuka uskaltaisi tänä päivänä mennä tuommoiseen viritykseen, mutta niin siellä se on vielä rakentamassa tätä, mutta ihan mielenkiintoinen. En tiedä mitä sieltä on sitten kuvattu, mutta ehkä Irma tietää. Makkara, tee ja sinappi. Näkyy, että ei ne kojut välttämättä kovin kylmiä olleet, jossakin ihan hiki päässä Hannulle. Tuo on nähtävästi Korouoman maisemia, näin mä vähän katson, että tuo sieltä Korouomalta on, tuo näyttäisi toi sillä lailla tuo maisema. Ja mä katson näitä kuvia, niin se aika paljon Hannu käytti myöskin niin salamaa täytevalona. Tässäkin on 2. Tai sitten siellä mä ajattelin, että siellä on niin 2, onko siellä 2 kameraa sitten kuitenkin ja toista orava käyttää tuolla alhaalla. Se on niin siellä kurkkimassa siellä. Että kaikki tilanteet kuvattiin totta kai. Joo. Tässä salamalaitten välissä on sitten se kamerakin, se vähän huonosti näkyy ja sieltä se Hannukin kurkkii. Mutta sieltä vasemmaltahan kurkkii tuolla kuvassa, niin sieltähän kurkkii toi sitikka. Sehän oli niin sanottu rättäri. Sitä Hannu kehuu kyllä niin kuin ihan parhaimmaksi luontokuvaajan nautuksi, että kova peli, tai ainakin voi sanoa, että kovat pellit, jos tuommoista isoa miestä siellä niin kuin kannattelee. En tiedä, miten toi kangaskatto olisi toiminut. Joo, mutta kun mä aloin tekemään tätä esitystä, niin päätin heti keskittyä tähän vähän semmoisen niin kuin varhaisempaan aikaan hänen elämässä, kun sitä myöhäisemmästä on niin paljon kirjoitettu ja niitä löytyy tekstiä, mutta tämä alkutaival, että kuinka hänestä niin kuin oikeastaan tuli ja miten se niin kuin kaikki syntyi, mutta että semmoisesta ihan nuoresta miehestä, nuoresta semmoista teinistä hän on rakentanut tätä luontokuvaajan polkua. En tiedä kuin se oli tietoista, mutta tämä into, joka oli siellä ihan näkyvissä noista kuvista sieltä nuoresta teinipojasta, niin se ihan tähän hänen loppuun asti säilyi se sama into. Ei hän niin kuin menettänyt koskaan sitä intoa siihen luontoon ja luontokuvaan. Että varsinkin nämä kotialbumit on minusta niin kuin avannut tätä ihan tämmöistä vähän niin kuin uutta maailmaa hänen elämäänsä. Ja sitten kun on hiukan päässyt kurkistamaan näihin kuva-arkistoihin, niin näitä löytöjä voi niin kuin tehdä ja niitä varmasti kyllä tulee niin kuin tekemäänkin edelleenkin. Että nämä oli niin kuin sieltä löytyy semmoisia huikeita kuvia, mitä mä ainakaan koskaan aikaisemmin nähnytkään. En tiedä, onko niitä jossain julkaistu kirjassa tai muussa, mutta todellakin niin kuin mahtavia. Ja niin kuin tiedetään, niin Hannuhan kuvasi filmille ihan niin kuin loppuun saakka. Ja mielestäni se oli kyllä ihan niin kuin loistava hyvä ratkaisu. Että ei lähtenyt tähän digivouhutukseen mukaan ollenkaan, vaan teki sen missä oli todella hyvä ja osasi sen niin kuin täydellisesti, niin mielestäni ihan loistava ratkaisu. Sanotaan, että 1,5 miljoonaa kuvaa. No onko se sitten paljon vai vähän? Niin sanotaanko, että tänä päivänä tuo ei kuulosta mitenkään hirveän hurjalta määriltä, koska yksi rullahan vilahtaisi suurin piirtein sekunnissa
Nykykamera ottaa niin 40 kuvaa sekunnissa, tuosta vaan se on vain niin suraus, jos se filmi pystyisi liikkumaan niin nopeasti, mutta kuitenkin. Mutta sitten yksi filmirullahan on niin 36 ruutua ja mulla joskus tää tämmönen pieni insinööriys täältä niin pukkaa esiin ja mä sitten rupesin vähän laskemaan, että paljonko se 1,5 miljoonaa kuvaa on, niin se on sitten niin 42 000 rullaa, 42 000 filmirullaa. Ja sitten kun tämä 42 000 jaetaan vuoden päivillä, niin saadaankin 115 vuotta. Joka päivä 1 rulla. 115 vuoden ajan, joka päivä 1 rulla. Päässä saa vähän niin jonkunlaisen mittakaavan, että okei, no niin. Lasketko kuinka monta metriä? No ne metrimäärät ei niin hirveästi, oliko se joku 60 kilometriä? Joo, et se ei se ollut kuin Kuusamosta Taivalkoskelle suurin piirtein, kun lähtisi kelaamaan, että se oli sitä luokkaa, joo. Ja sitten mä vielä vähän niin kuin ajattelin, että no, kyllähän joku hintakin tulee aina, totta kai. Että mitä se on tuommoinen niin 42 000 rullaa. Sitä joutuu vähän niin kuin arvailemaan, koska niitä on niin kuin ostettu sieltä jostain 60-luvulta ja 2000-luvulle. Mutta mä nyt heitin vaan itse mielestä, että jos olisi joku 10 €, niin sitten jokainen meistä osaa laskea, että mitä se on se. Mitä se on se hinta, kun sitä 42 000 rullaa on kuvattu. Joo. Mutta se työmäärä, mä kuitenkin väitän, että se työmäärä yhtä kuvaa kohti sen kuvaamisen jälkeen on ihan eri kuin nykyään. Mutta Irmahan hoiti tämän arkistoinnin, kuvaamyynnin, laskutukset, kuvien lähetykset, jne. Että Irma teki kyllä niin kuin todella merkittävän työn. Ja mun mielestä tämä Hautaloiden työnjako oli aika selkeä, että kyllähän Irma oli siellä luonnossa todella paljon niin kuin Hannun apuna. Se Irman työ vain ei oikein tahdo näkyä. Se jää vähän niin kuin näkymättömiin, mutta toisaalta ei se Irmakaan niin kuin hirveästi ole halunnut sitä tuodakaan myöskään esiin. Mutta on todella merkittävä hänen niin kuin osuudessa tässä Hannun elämässä. Mä itse pidän, että tämä 80-luku, 90-luvu oli tämmöisiä Hannun kulta-aikaa. 80-luvulla häneltä ilmestyi 10 kirjaa. Pari sellaista, jossa on useampi kuvaaja, mutta mielestäni siinä merkittävin oli tämä Kuukkelinmaa, joka tuli 1984. Silloin Hautalot oli asunut jo 5 vuotta Kuusamossa. Ja tässä Kuukkelinmaa-kirjassa on paljon jo tämmöisiä, sanotaanko tämmöisiä tilalla ikonisia kuvia, kuin miksi tämä Uivelot kuvaa ja sitten tämä kevätpukuinen jänis tuolla riukuaidalla. Ja sitten 90-luvullahan Hannulta ilmestyi jo 17 kirjaa, joissa sellaisia helmiä kuin Muistoja metsästä, Taikametsän talvi, Kesäyö, Liikettä linnunradalla. Joo, olemme täällä vuoden luontokuvakaalassa. Hannuhan ei koskaan voittanut tätä kilpailua. Palkittiin toki useasti. Eli aina on niin väärät tuomarit, niin kuin varmaan tänä päivänäkin tullaan todistamaan se, että näin siinä käy. Mutta mielestäni hänellä olisi ollut vaikka kuinka monen voittoon, mutta jostain syystä niin ei vaan käynyt. Okay. Mutta Hannu sanoi, että hänen monumenttinsa on nämä kirjat. Niin hän kertoi itse, että nämä 60 kirjaa, joista osasta on tehty painoksia englanniksi, saksaksi, ranskaksi, japaniksi, venäjäksi, italiaksi. Joutsenhan oli tärkeä laji Hannulla, 4 joutsenkirjaa muun muassa. Ja
Hän oli taitava luomaan niin kuin kuvan sisältöä, löytämään, näkemään ja ennen kaikkea tekemään kaiken tuon kuvaksi ja tarinaksi kirjoihin, kuvaesityksiin. Ja muistan itse todella monta kertaa kateellisena katsoa, että kuinka ihmeessä tämä mies pääsee aina tällaisiin kuvastilanteisiin. Miksi mulle ei käy näin? Sitä voi vieläkin ihmetellä. No, voi sanoa, että nämä oli tällaista niin kuin Hannun ihan sitä ydintä työskentelyssä. Ei niitä semmoisia passikuvapotretteja, vaan niin kuin eläin kaunissa maisemassa ympäristössä, hyvin sommiteltuna. Ja ihan sitä ydintä. Suomalainen maisema, kaunis valo, sitten siellä on vielä se lintu tai muu eläin. Meille monelle riittäisi tämä kuva ilman tuota lintuakin. Ja sitten kun sitä jossain kuvassa ei olekaan sitä lintua, niin sitten ruvetaan katsomaan, että no missä se on, mihinkä hän on sen piilottanut. No, ei tässä sitä ole. Että tämä Hannun saavutuksien lista, CV, niin se on sitähän niin pitkä, että sitä voisi niinku selata ja siellä on vaan niinku ne tärkeimmät. Ennen varmaan kaikkia kuvaesitykset siellä, niitä tuli tehnyt niinku satoja, niin ne ei ole siellä tärkeimmässä listassa ollenkaan. Hänellä on paljon huomionosoituksia. On oma luontokuvakeskus. Hän on kunniatohtori, Pro Finlandia, on tiedon julkistamisen elämäntyöpalkinto ja 40 muuta tunnustusta. Nämä on todella hienoja saavutuksia ja arvostettavia. Mutta on vain yksi kansallisluontovalokuvaaja. Hän on Hannu Hautala ja sitä häneltä ei oteta koskaan pois. Kiitoksia Hannu, kiitoksia teille. Kiitos.